Hello! Tänään mä ajattelin kuvata tällaisen pienmuotoisen My Day-videon. Eli niinku mitä mun kouluaamuun kuuluu ja siitä miten mä tuun koulusta kotiin. Mä syön aamupalaksi kaakaomuroja ja tällaista mehua. Ja mulla on siis tänään ainakin saksan tunti, että mulla venyy päivä tunnin pidemmäksi. Mut ei se mitään, koska saksan tunnit on mun mielestä päivän paras tunti. Nyt mä oon syönyt aamupalan ja mä menen kattoo onko se repus kaikki. Mä laitan sen nyt kiinni. Joo. Mun pitäisi olla bussipysäkillä about niinku. Oisko joku esim 50 minuuttia, niin pitäisi olla niinku bussipysäkillä odottamassa bussia. Joo, tässä kärkee hetken esim pelaa puhelimella ja niin edespäin. Editoida videoita. Mut joo, mä vaan chillaan tässä hetken. Joo, niin. Okei, mä ajattelin, että mä voisin nyt esim alkaa piirtää jotain ja mä voisin esim tehdä tässä samassa niinku tällaisen piirustustutoriaalin, mitä niinku piirtää hevonen tai ihminen. Mun piirtämisvihko näyttää siis tältä. Mä oon liimaillut tähän koiratarroja ja hevostarroja. Ja sit, joo, tää on mun ite kustomoimaa penaali. Tää on niinku kotikäyttöön. Ja tää on aika paljon kyniä, mut joo.
siis nyt tänne alakertaan. Ja joo. Mä oon siis tällä hetkellä, mä oon kattonut vaan YouTubea. Ja kello on jotain 7:37. Ja me lähdetään niinku siskon kanssa bussipysäkille 7:55. Kun mä niitä oikein laskin. Tänne itse asiassa katoin, mutta whatever. Niin, joo. Ei tässä ole paljon aikaa. Tänne on tässä aika riittävästi, mutta ei paljon. Meillä olisi mun pikkusiskon kanssa about niinku pari minaa meidän lähtöön, että lähdetään niinku kouluun. Ja nyt me voitaisiin esim. Alkaa jo lähteä. Meillä on siis about aika lähteä. Mulla on siis tällainen outfit, nyt näkyy vähän paremmin. Mut joo, mä laitan nyt vaan mun kengät ja lähden kävelee. Mä siis sain nyt kengät jalkaan ja reppun selkäni. Nyt mä lähden bussipysäkille. Joo. Ja siis meidän bussi tulee joku 8:01. Ja joo. Nyt mä oon kävelemässä buspysäkille ja joo. Täällä on vähän viileä. Ihan pian oon kävellyt bussipysäkille. Tässä ei ole enää kauheasti matkaa ja joo. Täällä on mun mielestä ihana aurinkoista. Et tänään olisi niinku luvattu, että niinku korkein lämpötila olisi joku 21 astetta. Mut joo. On täällä vähän viileekin, mut ihan sama. Mut joo, mun loppuu koulu vissiin jossain siinä 3 ehkä. Mut siis meillä on aamusta kässää, joka on ihan best, koska mä kirjaimellisesti rakastan käsityötä. Ja muutenkin. Kuvataide, käsityö ja saksa on niinku mun lempikouluaineet koulussa. Joo. Tästä saattaa tulla vähän normaali niinku pidempi video. Siinä mun Zepeto-video oli just joku 5 minuutin mittainen, tästä saattaa tulla just joku 10 tai 18, en oo ihan varma. Täällä on oikeastaan nyt niin viileä, että mun henkikin höyryää. En tiedä. Mut joo. Me nähdään sitten taas. Kohta varmaan bussikin tulee. Joo. Kello on about 8:05. Joo. Ihan pian bussin pitäisi niinku tulla. Mun mielestä ainakin. Joo. Vähän väsyttää, kun viikonloppuna sai herätä niinku siinä 8:00 ja niinku käydä nukkuu vähän myöhempään. Niin mähän tietysti kävin 9 nukkuu. Ja sit en ois millään niinku jaksanut herätä. Mut tänä aamuna ei sentään tarvinnut jäädä niinku kattoo, et apua, missä mun vaatteet on. Mitä mä puen, et nyt pysty niinku ihan illasta vaihtaa. Siis mun pikkusiskon tää Squishy oli sen tuolla penaalissa ja se meni ihan likaiseksi. Nyt se pyysi mua putsaa sen. Siis mun pikkusiskon toi Squishy tippui äsken maahan
Se tippui äsken vahingossa maahan ja meni vähän likaisemmaksi. Mut joo, bussi pitäisi tulla vajaa 5 minuutin päästä. Ja joo. Meidän bussi on nyt tulossa. Joo. Mä en voi bussissa oikein kuvata, koska siellä on muitakin. Ja ääni kuuluu taustalla. Mut joo, me nähdään sitten koulun loputtua. Nyt on koulu loppu. Mä oon tehnyt läksyt, syönyt. Ja joo. Mä en tiedä, mitä mä seuraavaksi ajattelin tehdä. Ehkä editoin jotain videoita, en tiedä. Ja joo. Tänään tulee sitten vielä myös pelivideo. Joo. Mä teen MSP-videon. MSP2. Ja joo. Mä oon nyt tässä aikaa tehnyt mulle uutta banneriä. Joo. Se on sellainen aika värikäs. Ja se on niinku. Joo. Mut mä ihan pian kun ruoka on valmis syön ja niin edespäin. Ja editoin taas videoita. Ja joo. Se banneri tulee ollesi joku päivä. Ehkä jopa tänäänkin tän videon julkaisun jälkeen. Mut joo. Kiva mun meikit on levinnyt. Mut mitä väliä? Nyt mä ajattelin, että mä voisin valita mun huomisen outfitin kouluun. Ja joo. Mun huominen outfit on siis tällä, eli tällainen tiukka paita ja ruskeat verkkahousut. Mä olin eilen kuvannut ei flikki, vaan puoli volttia volttivideon. Että niinku miten oppin ne, niin nyt se on lähetetty YouTubeen, et käykää. Sekin tsekkaa mun ekoivideoita. Älkää tsekatko niitä, ne ei oo kauhean hyviä. Niin, et ne mun ekat videot ei oo kauhean hyviä. Eli se missä mä niinku sanoin, että mä oon uusi tubaaja. Ja sit se CP-video, ne ei oo hyviä. Mun mä alan tekee tänne paljon parempaa sisältöä. Mut joo. Mä alan nyt editoimaan jotain videoa. Tänne mä kyllä ehkä mennyt pesee hampaat ja kaiken. Okei, mä vaihan nyt siis mun iltavaatteet. Kello on kuitenkin jo 8 tai 7, en oikein tiedä. Mut joo. Nyt on iltavaate päällä. Pinkit shortsit ja tälleen. Löysäpaita, mitä mä käytän ihan välillä koulussakin. Mut joo. Eiköhän mennä pese hampaat ja harjaa hiukset. No nyt harjaan hiukset. Ja joo. Nyt mä oon saanut tukan laitettua letille. Ja mä alan harjaa hampaita. Nyt on hampaatkin harjattu. Ja joo. Tässä on nyt tää My Day. Muistakaa painaa sitä tykkäystä ja tilausnappia. Se olisi ensi videon. Eli se olisi siihen asti. Heipati hei!